on. Et ylläri, et mä oon myös. Joo. No mut siis ei, Eli sanoi mulle vielä tossa, että kuinka sitä varaa tosi paljon aikaa, että en mä aika hitaa, että noin metrohissit jo. Ja miksi mä kuvaan näin? So we could take maybe these seats and they could sit there. So where should we go? There are three seats, I think. That's fine. That's okay. Mutta mä en ole koskaan kyllä myöhässä käynyt. Mä en vaan tuonne, mä en tähän omalle. Mä oon nyt osannut täyttää tämän sukunimeni, ensimmäisen etunimen. Täytä mullekin, jos tulee jotain mieleen. Konduktöörit pitäkää passi ja junaliput mukana liikkuessanne junassa. Продолжается посадка на пригородный поезд до kisa alkaa tuolla. Sori.